painaa leualle. Silloin oli jossain vaiheessa ainakin vasta, se on niin, tuomme sisälle ja kaveri liikkeelle. Täkkää enemmän, täkkää enemmän. Tuo kyynärpää sinne väliin, oikea kyynärpää enemmän väliin, Tommy. Ai sillä päällä sitä voimaa, sitä kalaa. Stäkkää vaan. Yritä saada olkapää kurkulle. Olkapää kurkulle. Oikein olkapää ole. Kaveri väsyttää. Ei uusiko enää. Rauhas vaan. Hyvä. Hyvä, Tommy. Sit käsi pois. Kaks nolla Tommy sulle. No sit päätti vaan siitä. Hyvä, auki on. No sit päätti. Ohi mä. Painatko sen niskaa sillä olkapäällä? Sait edun taas. 2-0. 14-2 Tommi Johan. Vie pää toiselle puolelle. Olette ne 2-40 jäljellä. 17 ottelun numero. Johdat ihan. Painetta kaulalle ja ohi vaan. Valmiina vaan, ei tarvitse. Pidä se underhookki. Nyt on vähän äänestä käsiä. Hyvä Tommi. Valmiina kaardi aukeavin. Väännä. Laittele päistele, Hannu! Nyt käsi pois sieltä, käsi pois sieltä! Hyvä, nyt se ei tuu sieltä pois enää. Ehkä se sen takia, kun mulle syvemmälle vaan. Piano ulkona, hyvä. Polvi ulos. Tommi, vajaa 2 minuuttia vielä. Ja Tommi. Ei kaveri jaksa enää roikkua. Hyvä, underhookki taas Tommi, underhookki. Niin, se on. Jalka pois ja montti pisteet. Tuu pois vaan. Pois vaan. Nyt vaan hereillä. Ja heti ylös Tommi, heti ylös. Polvelle. Hyvä, paine. 2-2, tasa. Varoin lähteä rumaan. Pidä se kimoraata, saa tuolla. Varo huuhkeja. Kaverilla on huono tasapaino nyt. Kyllä se Janne on sellaisia vikkeliä, niin se voi olla pahempi. Ja Tommy. Aina edellä vastaan, niin sitä on hitaampi liikaa. Ja nyt Nurin! Nurin, aja päällä! Aja! Jalat alle, Tommy! Hyvä! Hyvä, sitten hyvä kontrolli! 2-2, aikaa on! Minuutti 40, hyvä Tommy, kyllä sä! 3 minuuttia, Kostin. Valokin sekkaa toistineen! 14-4 Johan, ei mitään hätää. 20 sekuntia. Voisi mennä siinä. Tuu pois sieltä, nousi ylös vaan. 10 sekuntia. Ja nyt ylös, sekin nurin, aja. Hyvä, pidä. Ja ohi heti. Ja nyt ohi. Mikä minuutti Hannu lähtee? Pisteet on tasan. Nyt Hannu vaan liippaa sen, niin se on... Nyt on vielä ohi vaan. Liippaa sen. Tää se pää haltuu. 45 sekkaa. Vai se Anderu.
Ja pois sieltä, sun aika on vielä. Johda, kaiva pisteellä, Hannu. Svipa, svipa, usko siihen. Vasemmalle, Tommi, svipa vasemmalle. Vasemmalle. Anna tuu. Anna tulla, Antti, jos